Tänään tuli vähän nikkaroitua tässä pikku verstaassa, kun vähän uhrunen päivä ulkona, niin piti jotain saada aikaiseksi. Niin tein tommosen kesäkalusten, kun mulla oli jäänyt tuossa vähän puutavaraa. Niin siitä tuli isännän tuoli tosta tuli emännän tuoli. Sitten tuli tommonen penkki sitten ja pöytä on tossa sitten. Koitin vähän saada siihen tuohon pintaan tuommoista kuvioa. Onnistu jollain lailla. Mulla on semmonen terä tuohon pikkurälläkkään, kun se pystyy kaivertamaan ja tekemään. Ja tuosta isännän tuolista tuli mun mielestä ihan hyvin onnistunut, että mä tein tuommoinen vesireijän tonne, että kesällä jos ne on ulkona, niin valuu vesi pois sitten. Ja sitten tuommoisia, no ei tässä nyt näe, kun on pimeätä, mutta tuolla näkee, että mä tein tuommoiset pienet jalat sinne pöytään ja tuoliin. Ja tein se makaannut sitten ihan suoraan maassa sitten. Täytyy tuo ala. Älä sä komentele siinä. Tuo alapäin makkaa sitten suoraan maassa, niin täytyy toi pölkynpää vielä sitten pinnottaa jollain, kun mulla jäi tämmösiä koivupuita. Koivupuita, ja jos se on käsittelemätöntä, niin se ei ihan suoraan tuolla taivasalla menesty, että täytyy katsoa, laittaisiko siihen rautasulfaattia ja sen päälle vähän sitten tervaa. Se on ikivanha puusuoja-aine, se rautasulfaatti, ja halpaa tavaraa ja ainut oikea puusuoja, niin se ei mätäne sitten ikinä. Tuossa tuli ihan hieno tuosta penkistä, kun mä tein tuommoiset jalat siihen puusta ja kummallekin puolelle tuommoiset ja upotin ne tonne, ja yllättävän tukeva on, että nätti se koivupuukin on, kun sitä vähän työstää, että saa nähdä nyt sitten, mitenkä nää tuolla ulkona pärjää. Ja löytyi puusta tommonen hauska yksityiskohta, kun siinä on hiukan halki nyt sitten, no ei se halki ole, mutta siinä on tumma sydän, että joku tauti varmaan on iskenyt ja semmonen. Tuosta tuli ihan hieno, kun vähän kaiversin sitä ja katsotaas. Se on ton mallinen sitten. Koira tutkii paikkoja nyt aktiivisesti, että nyt näkyy tuolta pikkasen noin jalakkin, että sitten ei leikkuu laudan vielä. Se on nyt tuo sisällä, että saa pikkasen kuivaa, kun se on ollut täällä ulkovarastossa näin puutavara, niin kuivaa sitten siellä takan päällä ja pinnotetaan se öljyllä sitten sen jälkeen, kun se on valmis, niin saadaan siitä sitten kokkailualusta. Mutta tämmönen pikku rupeama. Näitä hiukan vielä muotoillaan ja laitetaan, että täytyy vähän käydä läpi, mutta hyvällä alulla on nyt tällä kertaa. Tämmönen pläjäys.